Eli nyt on keskiviikko ja me ollaan Stavangerissa. Christian-nimisen tyypin kämpässä. Se on semmonen kunnon taiteilija, yrittäjä. Freelancer. Semmonen oman tien kulkija. Vähän niinku muutamat meidän näistä Airbnb-isännistä. Kyllä. Eeppisin esimerkki on tietenkin Gunnar! Meidän guru, onnellisuuden guru. Se on kyllä yksi guru. Tultiin tänne eilen. Me ollaan Stavangerissa tänään koko päivä. Käydään vähän kajakeilla vai mitä ne oli, kanootteja? Joku semmoinen. Käydään tuolla ja sit syödään ja sit mennään tonne Stavangeriin vähän tota pyörimään ja ottaa kaupunkikuvia. Alun perin piti mennä tonne Tjeragbolteniin. Siellä oli semmoinen vaellus, minkä varrella on semmoinen kivi, joka on kiilautunut kahden vuoren väliin. Tosi siistin näköinen paikka, mut ei vaan pysty. On niin rikki tosta Trolltyngan vaelluksesta, että päätettiin, että pidetään tämmönen rennompi päivä tänään. Et mä tykkään tästä seinästä. Tai muutenkin tää koko niinku sisustus. Mä haluaisin itekin enemmän niinku teettää tai noit mun kuvia. Niin just. Pistää seinälle. Ei oo saanut vaan aikaiseksi. Joo, vähän. No tossa on yksi kuvasuus tossa noin tossa oven kulmalla. Joo, ei katsota sinne päin. Ei katsota sinne päin. Mut täällä sattuu olla Jimistä selkeesti joku tämmönen aamutakkikuva. Näytin nyt oman kuvan tossa. Joo, ja tässä on mielenkiintoinen kamera. Kamerakokoelma. Ei uskalla näyttää omaa kuvaa. Ai sanoit sä jotain? Niin tässä on tämmönen. Sitten täällä on yläkerta. Aina mä näytän sen. Täällä on yläkerta. Ai mun selkä. Ai mun selkä. Ai mun. Okei, koska Krisu ei uskalla näyttää sitä kuvaa, niin mä näytän sen kuvaa. Siinähän on. Mennään vaan, mä oon valmis. Joo, mä oon valmis. Veneellä veteen! Ota mun vasen käsi, mun pitää ottaa vähän parempi ote. Ja nyt. Nyt tehdään niin, katsotaan tää punainen eka. Joo. Ja hakee ne. Joo. Miten tää toimii? Ei ota jalat sinne. Ai. Ei tarvitse tehdä jaloilla yhtään mitään. Sä et tiedä kuinka hyvältä tää tuntuu. Ihanaa, ei vaan kelloa. Niin. Ei vaan rentoutua tässä. Vähän käsittää ne. Niin. Mikä on ihan tervetullut. Ah. Täällä on vähän tämmönen puolikas kesäpäivä. Niin jo. Joo, vittu tää on persis, kun pitää niinku ihan pakottaa, että tää saa kääntyy. Tää on raskasta. No niin, oltiin melomassa ja alku oli tosi semmonen rento. Se oli lupaava. Ja, no niin, tästä tulee ihan rento päivä. Joo, tässä tulee, että livutaan kevyesti veden päällä. Mut sit kun me päästiin alueelle, missä oli vähän isompi aalto ja oli semmonen aukeampi, niin ne aallot vaan käänsi sua jonnekin ihan muuhun suuntaan, mihin sä halusit mennä. Joo, ei ollut niinku mitään valtaa. Melkein siinä joutui vähän tykittämään ja puske. Sitten piti käyttää sikana energiaa siihen, että käänsi sen korjattu sitä niin, oikeaan suuntaan. Sinne, mihin ne halus. Tai kanotti tai mitä se. Mitä nimi tuo? Kajakki, kanotti. Joku. Kajakki, joku kanotti. Semmonen. Kaikki näitä nimiä jollekin veneelle, mikä on tuolla vedessä. Sit on laivaa, sit on veneettä, sit on lautta. Miksi kaikki vaan voi olla yhtä? Mä luulen, miksei kaikki voi olla yhtä? Niin, varmaan muistatte aikaisemmin, kun Krisu laittoi Seiskaan kuvan, missä mä oon... Missä me oltiin? Motonetissa ja mä otan sitä kalastuskamaa, niin nyt ne Seiska pyysi Krisu soittaa ja Krisu soittaa nyt sinne. Mä lähetin sen kuvan muistasta Barbarista. Jyväskylän Motonetissä, niin mä pistin sen kuvan ja
te käskitte soittaa. Okei, kiitos. Moi moi. Nyt tulee rahaa, koska mä pistin tätä Seiskaa tämmösen vinkin, kun näin mustan barbaarin tuolla kalastusosastolla motonetissa. Sanoiko se mitään summista? En summista ne sano. Ne vaan sanoi, että lähettää mulle sähköpostiin, niin kuin toi palkanmaksupuoli lähettää mulle se sähköpostiin tai jotain semmoista. Minimi on kai joku 70 €, eikö noista vinkkeistä? En mä tiedä, on se joku 50 ehkä. Niin joo, siellä on semmosia jotain. Se on varmaan just joku 50, 70. Joo, toi joku 50 kuva ehkä. Jos musta on saatu 50 siitä, että mä kävelen salikassi olalla jossain kadulla, niin kyllä mä veikkaan, että kalastus on. Kyllä mä sanoin, että toi on vähän kovempi juttu. Toi on varmaan 70, 80. No joo. Odotetaan 50, niin ei tule pettymään. Joo, katsotaan mitä tapahtuu, millaisen jatkotarina saa. Crazy Street Tappi joka puolella. Nämä artistit takoo tätä taidet melko huolella. Ja välillä ne onkin ihan hito sokeet, koska mä en ymmärrä mitä ne yrittää viestittää meille. Tiesit sä, että on teille. Boom! Itto joka päivä vaan paranee. Sitä on crazy, miten vaan kehittyy kun tekee. Metsästetään kultaista tuntia ja kuvataan tämmösiä katukuvia. Täällä Stavangerissa on niin upeit juttuja. Ja nyt ne näyttää vielä paremmalta kuin on kultainen tunti. Täällä on niin upeit tämmösiä erivärisiä taustoi, kun nämä talot ja muut on täällä vähän erivärisiä, jossain Suomessa on tottunut. Mihin seuraavaksi? Tiedätkö, missä me ollaan nyt? Joo, tiedän. Tuossa on toi silta. Toi. Joten me ollaan tällä tiellä. Onko tää BDS kautta? Tällä tiellä ja me pitäis päästä. Tuolla on taidet ihan sikana. Okei, mennään sinne. Onko mitään, mikä on jäänyt silleen, että wow, tässä se oli? Niin. Ei oo. Tänään ei oo vielä, okei. Joo. Ei se mitään, on tätä päivää jäljellä. Musta tuntuu, että kun mä painoin tätä tänään, kaikki oli hunajaa, paino vaan. Tuli money shot. Oli, ja silleen. Vaan kuuluu vaan, tsinkka. Niin. Sun pitää muuttaa sun suljen ääneksi. Niin pitäiskin. Niin pitäiskin. Nää talot on vaan jotenkin niin siistin värisiä. Kato totakin väriä. Toi vihreä. Sitten mulla tuli semmonen tunne, että mä haluaisin minttujäätelö, kun mä katsoin tota. Kato! Mut sen mä oon ainakin päättänyt, että kyllä pitää Helsingissä ja Vantaalla enemmän käydä kokeilemaan tämmöstä kaupunkikuvausta. Mä en oo kauheesti tehnyt tämmöstä, mut mun on pitänyt. Ja kyllä mä nyt varmasti Helsingissä tuun vähän enemmän. On. Uutta semmoista visioita, miten, mikä toimii, kun on vähän kokeillut. Jimmy, kato. Tää ihan hito karun näköinen tommonen. Se on ihan niinku Olga and Piotr. No näyttää siltä, että siinä on niinku ja monen sukupolven tekemiset päällä. Siis tää on ollut kunnon joku huumeluola. Kato nyt. Tää sopii johonkin leffan kuvauksiin semmoseksi. Jei, nyt ollaan tällaisessa australialaisessa pienravintolassa ja Chris on erittäin tyytyneen. Tosi hyvää ruokaa. Tosi hyvää smoothie. Mä otin vegaanivaihtoehdon, missä oli ja siinä oli punaista riisiä, linssejä, papuja, kikherneettä ja tosi hyvässä kastikkeessa, niin kuin näette maailman. Voisin nuolla sen puhtaaksi. Maustettu kurkumaa, vähän sellaista tai karrimaista ja inkivääri, valkosipuli, sipuli, siis törkeä hyvää ruokaa. Tää on vähän niinku mun äidin tekemää ruokaa. Vähän samantyyppistä. Ainakin samoin maustin. Joo. Kai nyt kun siinä on kurkumaa, karri.
curry. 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 I like curry. Yep. Curry is tasty. Trekking completed. Trekking completed. Ja huikea tota, henkilö itse, tämä ravintolan pitäjä. Australialainen mies. Varmaan jo 60, 50-60. Sano 50. Oliko se 50? Sano se ikänsä. Joo. No joo, 50. Mutta tota, se on selkeästi ruoka-asiantuntija ja se antoi meille sellaisen... mikä se oli? Sen... Aamusta syönyt kuningas. Lounaaksi niinku prinssi. Illaksi niinku köyhä mies. Tarkoittaa, että aamulla syöt kaiken mitä voit. Syöt ihan törkeästi tankkaat. Ja sit kun prinssi silleen hienostuneesti. Ja illa niinku köyhä mies, eli tosi vähän. Ja ennen kuutta. Niin jotenkin se kierto pitää sun kropan erittäin pitissä. Ja jotenkin aineenvaihdunnan kohilla. Pitää kokeilla. Täällä on oikeesti tosi paljon tähänkin aikaan. Niin on nää valot, luo semmoset erityyppiset fiilinkiä tähän. Tämmönenkin. Me ollaan eksytty itämaiseen kauppaan. Tää on kaikkea tosi eksoottista. Ha? Ai, kun herähti semmonen, mikä se onkaan, kun kiele herähtää semmonen juttu. Joo, kyllä mä tiedän. Semmonen juttu. Kieli alkaa vähän. Joo. Joo, kieli kostuu. Just niin. Se mun kieli kostuu. Mä nyt, ei tuu mieleen sitä oikein sanotaan, niin sanotaan nyt, että kieli kostuu. Hyvä niin. Venäläisiä tuotteita kans. Tsekkaa tätä hunajapurkkiä. Mitä hittoo? Toihan on niinku mehiläiset on suunnilleen. Kenno tai joku vitsi. Toi on just se kenno. Just se. Mä oon ikin nähnyt sitä tolleen. Wow, sitä kun sais järsiä vähän. On kaikenlaista niitä. Noi kuivatut mangot on niin hyviä. Mä söin Kiinassa ihan sikan niin koko ajan. Pistasios. Uudelleen kissakaverin. Mut se ei oo mun kaveri sen takia, että se tykkää musta. Se haluu vaan mun mangopalat. Noi kuivatut mangot. Se on ainoa syy, miksi se on tässä hengäilemässä. Vitsi se kattoo nälkäisesti kyllä noita. Ei oo yhtään ilmeistä, mitä tää haluu. Tässä on meidän isäntä, Christian. Joo. Tänään on meidän viimeinen päivä täällä Christianin kanssa. I just told this is our last day here. Last night, yeah. And yeah, last times we are on an Airbnb. Mm-hmm. And it's been great being here. It's such a beautiful house. Yeah. And really interesting awesome, stuff that you awesome did. Host and interesting stuff of course. Awesome guests. Yes. Yeah. It's great yeah. to have you. It's been a pleasure for sure. Yeah, I could be here much longer than just 2 days. yeah, too bad we don't but have next time. Yeah, next time you stay for a week. Yeah. Yeah. Next time we will come here and Lofoten, we met a really nice guy also there. Yeah. One old guy, Gunnar. Yeah. Gunnar, was, okay. Yeah, he was... Yeah. Yeah, people up there are known for being super friendly. Oh, yeah. Yeah, and hardcore. Too. They are like, no matter what rain or wind or condition, they are a tough breed up there. And oh, they make fun of people from the south. Ah. You're like, you're a Saudi. Yeah, that yeah, means yeah. you're a pussy. yeah, like in Stavanger, you can call if you call a policeman, for example, a jerk, you'll get a fine. Mm-hmm. And up north, you can call a policeman for a horse cock, and it's not a problem. Why? This is how they talk. They have this colorful language. You know, yeah, oh, really? They curse in every sentence, like proper sailors. So when they come down south and they get like interferes with the police, they will get fined. You could be a big problem. Yeah, yeah, yeah. They're the only people that come here and find it by the police, right? Yeah. Are there any dialects? Like, are there any differences when? Yeah, a lot. Like, I can even tell if people are from the next town. Oh, okay. Yeah. So there's almost as many dialects as people do. Yeah. Yeah. So, and up north, if they come here and speak with me with their thick dialect, it would be hard for me to understand them. You know. Is it so that in the south
Yes. The R is more like in the West Coast Bergen Stavanger, we have the way we say R is called skarr, like Dutch R, you know. Yeah. While on the east side of the country they roll the R, so they say skarr. Yeah. And up north I'm not sure how they say the R's, but for example if you say I up north, you say ah. Ah. And when you go to the middle of Norway, you say e. And when you come to the west coast, we say egg. Egg. And on the east coast, you say yay. Wow. So that's, okay, that's dialect difference. For you. Oh, yeah, that's a big difference. Yeah. I noticed because some Norwegians I can understand easily when I speak Swedish and they speak Norwegian. But some, I'm like... what language is that? Yeah. Is it Dutch? Yeah, I think if you speak to people from Oslo, that will be probably the easiest to understand for you. Yeah, because that's fairly close to Sweden, you know. And Okay, but I should go to bed. So good night, and it was nice meeting you. It was amazing to meet you too. Yeah. I'm going to turn all right. Good night. Good night. Thanks.